peli on jonkun verran aktivoitunut, että varsinkin niin lähtökohta varmaan on se puolustuspelaaminen on pikkusen tullut aggressiivisemmaksi ja aktiivisemmaksi, ja se tietenkin on vaikuttanut myös siihen, että hyökkäyspelinkin pitää olla nopeampaa ja kiekko pitää liikkua laadukkaammin, tilaa ja aikaa vähän vähemmän. Ja ehkä sitten semmoinen pelaajien niin kuin nopeus, taitavuus, luisteluvoima on jonkun verran mennyt myöskin eteenpäin. No, miten kuvailisit omaa kehityskaarta ja tavallaan muutosta valmentajana näiden 10 vuoden aikana? No, enpä nyt ole itseäni hirveästi analysoinut mutta kyllä tietenkin aina joka vuosi jotain oppii uutta. Siis jos ajatellaan peliä, pelievoluutio, tulee uusia harjoitteita, uusia ideoita, pieniä yksityiskohtia siihen omaan tavallaan filosofiaan. Ja ehkä sitten tätä prosessia kun miettii, niin silleen, että pitää aika lailla niin kuin yksinkertaisen tämä homma pitää ja säilyttää, että varsinkin näissä Euroogituurilla, jossa aikaa on vähän valmistautua, että saa pelaajille semmoisen perusperiaatteet pelistä niin kuin läpikäytyä fiksusti, että se peli ei hidastu sitten ja kukaan ei rupea ajattelemaan liikaa, että vaan pystytään vetämään niin kuin selkäytimellä ja vaistoilla ja sillä, niillä omilla vahvuuksilla. Että mä uskon, että se prosessia pystyy varmaan työstämään nyt tänä päivänä paremmin, ehkä just silloin joskus aikaisemmin, mutta ei tässä nyt varmaan mitään radikaaleja muutoksia tapahtunut. Kokemusta on tullut lisää ja tietenkin vaikuttaa kaikkiin asioihin jonkun verran. Että toivotaan, että positiivisella tavalla. Miten näkisit suomalaisen jääkiekon vahvuudet, peruspilarit, ovatko ne muuttuneet pelin kehityksen mukana vai ollaanko edelleen samojen asioiden vahvan viisikon, hyvän maalivahtipelaamisen äärellä kuin 10 vuotta sitten? No, kyllä mä sanoisin, että meillä on nyt tullut viime aikoina niin kuin jotenkin semmoista hyökkäysvoimaa yksilötasolla lisää, että ihan maailmanluokan nuoria pelaajia, hyökkääjiä ja samoin sitten myös semmoisia puolustajia, jotka pystyy myöskin hyökkäämään, tukemaan hyökkäyksiä olleen tehokkaita. Että ehkä semmoista tulivoimaa, kykyä niin kuin maalintekoon lähtökohtaisesti, sitä meillä on tullut lisää. Ja vastaavasti sitten taas ehkä pikkusen niin kuin, ainakin niistä huippuvuosista meidän maalivahtipelaamisen taso voi olla vähän laskenut. Tai sitten, että meillä ei ole ihan niin paljon enää niin paljon huipulla olevia veskareita kuin meillä jossain vaiheessa. No, kyllähän peli edelleenkin perustuu. Tietenkin se perustuu niin kuin hyviin yksilöihin lähtökohtaisesti, että sitähän ei ilman hyviä pelaajia mikään joukkue voi pärjätä, mutta toisaalta sitten taas ei pelkillä hyvillä yksilöilläkään. Että kyllä meidän pitää jatkossakin pystyä pelaamaan hyvää yhteistyötä jääkiekkoa, että niin puolustus- kuin hyökkäyssuuntaan ja hyvä tasapaino puolustamisen ja hyökkäämisen välillä ja saada semmoinen hyvä tunnetaso esiin peleissä. Se on tietenkin haastava juttu, mutta kyllä se on niin kuin ehto sille, että parhaimmillaan ollaan tiukoissa paikoissa ja se, että se pelaajien pelistä nauttiminen ja siitä, että saa pelata ylipäätään Leijonissa, niin se näkyy ulospäin, että semmoista peli-iloa tässä niin kuin, tavallaan, mä tiedän, että se on olemassa ja halutaan myös, että pelaajat niin kuin näyttää sen aidosti. Että. Millaisia pelitavallisia taktisia asioita haluat nähdä esimerkiksi Leijonien viisikkopuolustuksessa tai pelirytmittämisessä, hyökkäyspelaamisessa? Me pyritään olemaan aktiivisia puolustuspelaamisessa niin hyökkäys keskialueella kuin omalla alueella. Aina kun pystyy paineistamaan kiekollista, niin tehdään. Ja kyllä siihen kuuluu hyvä keskustan puolustaminen ja semmoinen vastaliikepelaaminen, että joku kun antaa painetta eteenpäin, niin joku tulee alle varmistaa. Ja kova tyly, fiksu maali, oma maali edustan varjelu ja sen pelaaminen. Tuplaaminen, triplaaminen silloin, kun meillä on siellä mahdollisuus, meillä on niin kuin lähellä kiekkoa alueellinen ylivoima, niin tämmöisiä asioita. Ja hyökkäyspelissä tietenkin myös sitten semmoinen
tavallaan yhteistyölätkä, että jos puolustamisessa on se viisikko usein, niin kun pyritään pitää tiiviinä, niin ehkä hyökkäämisessä voidaan puhua nelikosta, että se on kuitenkin semmoinen usein on pelaaja, joka repii, sitten vähän tekee tilaa, tarjoaa syöttöpaikkaa, niin kun pelaa vähän nopeammin ylöspäin, niin silloin ei pystytä pelaamaan viisikolla ja viiemiehen tiivisti, vaan neljä miestä pitää riittää. Tietenkin siihen kuuluu sitten pakit aktiivisesti tukee hyökkäyksiä on niissä mukana. Että puolustajien aktiivisuus on nykypäivänä lisääntynyt ja sitä mekin tullaan totta kai korostamaan.